Joo, viikonlopun pelit on nyt pelattu ja ei mennyt ihan niin kuin piti. Kaikki ehkä odotti vähän enemmän, mutta tänään aloitettiin vähän, oltiin ehkä unessa siinä alussa ja sitten Anthony loukkaantuikin siihen, kun alettiin saman pikkasen pelistä kiinni, niin täytyy löytää muita avaimia sitten hyökkäykseen ja en tiedä, saatiinkin sitten onnistumisia joukkoina, mutta ei riittänyt. Tänään oli aika kova heittopäivä, Markille pisti 42 pistettä, niin ei vaan saatu pysäytettyä häntä ja ei muuta kuin tästä eteenpäin seuraaviin peleihin ja onneksi kaikki on omissa käsissä playoff-paikan suhteen. Joo, eilen pelattiin 20-25 minuuttia ihan kohtuullisesti ja tänään 25 minuuttia, eka 15 minuuttia me jostain syystä ei oltu oikein valmiina pelaamaan, että nyt tuli semmosia nukahduksia ja uinahduksia ja tuntui, että meidän koko henki oli vähän kateessa ja sitten hyökkäys pääsi jokainen vähän vuorollaan koitti nostaa joukkoja pelin mukaan ja me ei siinä olla parhaimmillaan, kun lähdetään vuorotellen tekemään. Että toinen puolella oli selvästi parempaa ja se oli ihan hyvä ilmeistä pelaamista. Ihan tasan taisi mennäkin viimeistä 3 jaksoa suurin piirtein, eli lopussa reventy sitten vähän. Mutta Hiltekin niin kovia koreja tänään, että ei oikein löydetty mitään häntä vastaan. Aikaisemmissa peleissä ei olla oltu niin suurissa ongelmissa hänen kanssa, me ollaan pystytty aika hyvin mätsäämään. Tänään hän kyllä teki semmoisia suorituksia, että ei voitu mitään. Toki kaikki muut vastustajat pelat saatiinkin ihan hyvin kuriin, mutta se ei riittänyt. Ei mitään. Ensi viikolla on 4 hyvää treenipäivää, 5 hyvää treenipäivää ja sunnuntaina Järvenpäätä vastaan täällä, niin taas siitä voittoja eteenpäin.